Katso, miten tilaat suosituimmat henkilöstö- ja asiakaslahjat sähköisenä PDF-lahjakortteina 5 minuutissa. Valitse haluamasi lahjakortti Kiitoskaupan kattavasta valikoimasta. Seuraavaksi valitaan haluttu korttipohja. Kortissa voi käyttää valmista kuvaa tai vaihtaa korttiin oma kuva. Lisäksi voit ladata korttiin logon ja syöttää siihen halutun tekstin. PDF-lahjakortti lähetetään sähköpostin liitteenä ja voit personoida tämän sähköpostin otsikon, viestitekstin ja lähettäjän nimen. Voit tilata kaikki lahjakortit yhteen osoitteeseen tai suoraan lahjan saajille. Osoitteet voit ladata helposti Excel-tiedostona. Lahjakorttien lähetyksen voi ajastaa haluttuun hetkeen 15 minuutin tarkkuudella. Näin helppoa on tilata suosituimmat henkilöstö- ja asiakaslahjat. Meiltä saat myös henkilökohtaista palvelua laittamalla sähköpostia osoitteeseen myynti@kiitoskauppa.fi tai soittamalla 045 7832 3783.